Raamattutunti aiheenani on Herran tulemuksen merkit, osa 6, Välimeren alueen kuohunta ja Egyptin kohtalo. Ja puhun luonnollisesti näistä profeetallisista asioista sen vajavaisen tiedon ja ymmärryksen valossa, jonka Herra on minulle suonut. Lähtötekstiksi muutamia Raamatun kohtia. Ilmestyskirja 12, alusta jakeeseen 13. Ja näkyi suuri merkki taivaassa, vaimo vaatetettu auringolla ja kuu hänen jalkojensa alla ja hänen päässään seppeleenä 12 tähteä. Hän oli raskaana ja huusi synnytyskivuissaan ja hänen oli vaikea synnyttää. Ja näkyi toinen merkki taivaassa ja katso suuri tulipunainen lohikäärme, jolla oli 7 päätä ja 10 sarvea ja sen päissä 7 kruunua. Ja sen pyrstö pyyhkäisi pois 1/3 taivaan tähtiä ja heitti ne maan päälle. Ja lohikäärme seisoi synnyttämäisillään olevan vaimon edessä nielläkseen hänen lapsensa, kun hän sen synnyttäisi. Ja hän synnytti poika lapsen, joka on kaitseva kaikkia pakanakansoja rautaisella valtikalla, ja hänen lapsensa temmattiin Jumalan tykö ja hänen valtaistuimensa tykö. Ja vaimo pakeni erämaahan, jossa hänellä oli Jumalan valmistama paikka, että häntä elätettäisiin siellä 1260 päivää. Ja syttyi sota taivaassa. Mikael ja hänen enkelinsä sotivat lohikäärmettä vastaan, ja lohikäärme ja hänen enkelinsä sotivat. Mutta eivät voittaneet, eikä heillä enää ollut sijaa taivaassa. Ja suuri lohikäärme, se vanha käärme, jota perkeleeksi ja saatanaksi kutsutaan, koko maanpiirin villitsijä heitettiin maan päälle, ja hänen enkelinsä heitettiin hänen kanssansa. Ja minä kuulin suuren äänen taivaassa sanovan, nyt on tullut pelastus ja voima ja meidän Jumalamme valtakunta ja hänen voideltunsa valta, sillä meidän veljiemme syyttäjä, joka yöt ja päivät syytti heitä meidän Jumalamme edessä, on heitetty ulos. Ja he ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta ja todistuksensa sanan kautta, eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan olleet alttiit kuolemaan asti. Sen tähden riemuitkaa taivaat ja te, jotka niissä asutte. Voi maata ja merta, sillä perkele on astunut alas teidän luoksenne pitäen suurta vihaa, koska hän tietää, että hänellä on vähän aikaa. Ja kun lohikäärme näki olevansa heitetty maan päälle, ajoi hän takaa sitä vaimoa, joka oli poikalapsen synnyttänyt. Daniel 7, jakeet 1-3. Belsassarin Baabelin kuninkaan ensimmäisenä hallitusvuotena Daniel näki unen päänsä näyn vuoteissansa. Sitten hän kirjoitti tämän unen. Kertomuksen alku on tämä. Daniel lausui ja sanoi, minä näin yöllä näyssäni ja katso, taivaan 4 tuulta kuohutti suurta merta. Ja merestä nousi 4 suurta petoa, kukin erilainen kuin toinen. Jesaja 19, jakeet 1 ja 2 ja 13-15. Ennustus Egyptistä. Katso, Herra ajaa nopealla pilvellä ja tulee Egyptiin. Silloin vapisevat Egyptin epäjumalat hänen edessään ja sydän raukeaa Egyptin rinnassa. Minä kiihoitan Egyptin Egyptiä vastaan niin, että he keskenänsä sotivat ystävä ystävää vastaan, kaupunki kaupunkia vastaan, valtakunta valtakuntaa vastaan. Soanin päämiehet ovat typertyneet, Noofin päämiehet ovat pettyneet, Egyptiä horjuttavat sen sukukuntain kulmakivet. Herra on vuodattanut sen keskuuteen sekasorron hengen, niin he saattavat Egyptin horjumaan kaikissa menoissansa, niin kuin juopunut horjahtaa oksennuksensa. Eikä menesty Egyptille mikään teko, tekipä sen pää tai häntä, palmun lehvä tai kaisla. Ja vielä Markuksen evankeliumin 13. luku jäi 8, mutta novumista kreikankielisen alkutekstin mukaan. Nousee sillä kansa vastaan kansaa ja valtakunta vastaan valtakuntaa, ja tulee järjestyksiä monin paikoin, ja tulee nälänhätiä ja mellakoita.
alku- ja synnytyskipujen nämä. Tässä Raamattutuntisarjassa Herran tulemuksen merkit on aiemmin ollut 5 Raamattutuntiaihetta. Ylienkelin käskyhuuto ja Herran tulemus, Herran päivä ja Herran tulemus, atomisota ja Herran tulemus, Togarman huone eli Turkki ajan merkkinä, Jaakobin ahdistus ja uskovien ylösnousemus. Nyt jatkamme tätä sarjaa ja tällä kertaa aihepiirinämme on hyvin ajankohtainen Välimeren alueen kuohunta ja Egyptin kohtalo. Me luimme täällä Danielin kirjan 7. luvusta alkujakeista, kuinka taivaan 4 tuulta kuohutti suurta merta. Ja merestä nousi petoja, petovaltakuntia. Tällä suurella merellä on Raamatussa 2 merkitystä. Jesaja 57 ja 20 puhuu, kuinka jumalattomat ovat kuin kuohuva meri, joka kuohuttaa muraa ja mutaa. Se on jumalaton kansojen meri, joka kiehuu ja kuohuu lopun aikana. Toisaalta 4. Mooseksen kirja, luku 34, jae 6, ja Joosua 15, jae 12 osoittavat meille, että suuri meri on myöskin Välimeri, joka on Israelille luvatun alueen läntisenä rajana. Eli erityisesti Välimeren alue lopun aikana nousee kuohuntaan, kun petovaltakunnat alkavat nousta tästä kuohuvasta merestä. Kuohuvasta merestä nousee 4 petoa, petovaltakuntaa. Emme lue nyt tätä tekstiä ajan voittamiseksi lyhyesti, vain kerron, mitä nämä ovat. Pitkällä historiallisella aikajänteellä tarkastettuna, niin kuin hyvin laaja profetallisen sananselittäjien joukko sen ymmärtää, tämä ensimmäinen peto, leijona, on Baabelin valtakunta. Baabelin eli Babylonin valtakunta sieltä Nebukadnessarin päivistä asti vuodesta 605 ennen Kristusta. Sitä seurasi toinen peto, karhu, Medo-Persian valtakunta, joka kukisti Baabelin vallan. Sitä seurasi kolmas peto, panteri eli leopardi, Makedonia-Kreikka, joka Aleksanteri Suuren johdolla kukisti Persian maailmanvallan Kaukamelan ja Issoksen taisteluissa 333-331 ennen Kristusta. Ja tämä Aleksanteri Suuren valtakunta jakaantui sitten 4 osaan ja oli jossakin muodossa sitten voimassa aina siihen saakka, kunnes 4. peto, kauhea ja hirmuinen peto, niin kuin Danielin kirja sitä kuvaa, rautainen peto. Ja Raamatun selittäjät ovat verrattain yksimielisiä siitä, että kysymyksessä on Rooman imperiumi, joka vuonna 63 ennen Kristusta Pompeiuksen johdolla valloitti Syyrian ja Israelin ja Lähi-idän alueet. Siitä voidaan laskea tämän Rooman kauhean pedon historian alkaneen. Ja kun tutkimme Danielin kirjan 7. luvun loppua, niin me huomaamme, että tämä 4. kauhea peto, Rooman imperiumi, jossakin muodossa, keisarin istuimen muodossa ja sitä seuranneen Rooman paavin istuimen muodossa, on aina Messiaan 1000-vuotiseen rauhanvaltakuntaan saakka, jossa Messias ylösnousseen ja pyhineen hallitsee sitten tätä maailmaa. Eli Rooman imperiumi ei siinä mielessä häviä lopun aikana, se on jossakin muodossa ja ennen kaikkea Rooman istuimen muodossa. Raamatun profetioilla on se taipumus, että ne toteutuvat useaan kertaan historian kuluessa. Ja niin on myöskin näiden Danielin kirjan 7. luvun petovaltakuntien laita. Ja nykyajassa
Minun käsitykseni ja tulkintani mukaan ne ovat seuraavat. Ja en ole yksin kyllä tässä tulkinnassani. Ensimmäinen on Juudan leijona, jolla on USA:n kotkan siivet selässään. Mutta kotkan siivet reväistään Juudan leijonalta pois, USA:n tuki eränä päivänä loppuu, ja Israel jää yksin Jumalansa kanssa, se joutuu nöyrtymään, ja silloin siltä leijonalta otetaan pedon sydän pois ja annetaan ihmisen sydän. Israel uudesti syntyy pappiskansaksi. Toinen peto meidän suomalaisten on hyvin helppo ymmärtää. Onhan kirjoitettu suomalaisista kirjakin, jonka nimi on Karhun naapurissa. Se on tuo meidän Venäjän karhu sitten, se toinen peto, joka nousee lopulta sitten kansoja raatelemaan. Kolmas peto on Saksan panteri. Ja neljäs peto on uudelleen elpyvä Rooman imperiumi Euroopassa ja kenties myös Välimeren alueilla. Ja mielenkiintoista on ollut seurata Ranskan touhuja. Presidentti Sarkozyn yksi semmoinen mielipuuha on pyrkiä saamaan aikaan Välimeren unioni jotakuinkin tämän muinaisen Rooman imperiumin alueelle. Ja on mielenkiintoista seurata, mitä tällä sektorilla tulee tapahtumaan. Danielin näky kuohuvasta merestä lopun ajassa toteutuu siinä, että kansojen massat kautta maailman joutuvat kuohumistilaan. Mutta erityisesti suuri meri, Välimeri, joutuu kuohuntaan. Ja Danielin kirjassa sanottiin, että taivaan neljä tuulta kuohutti suurta merta. Ja jos katsomme Jeremian kirjan luvusta 49 lopusta, niin nämä neljä taivaan tuulta on sijoitettu Eelamiin, eli nykyisen Iranin alueelle. Sieltä tätä kuohuntata johdetaan. Siellä on Ahmadinejad, Ali Khameini, papiston johtaja ja niin edelleen, joiden tarkoitus ja tavoitus, ja he sen häpeilemättä sanovat, on saada islamilainen vallankumous, islamilainen maailman valta, valmistaa tietä 12 mahdille islamilaisten valhe messialle, joka alistaa maailman valtaansa. Ja silloin maailmalla on heidän mukaansa, niin kuin he kerskuvat ja uhittelevat, se mahdollisuus, että joko seurataan tätä mahdia islamin oppien tiellä, tai sitten alistutaan Allahin orjiksi, niin sanotuiksi himma-orjiksi. Keskiajalla oli tämmöisiä himma-juutalaisia ja kristittyjä, jotka saivat elää islamin vallan alaisissa maissa, mutta maksoivat henkiveroa siitä, että saivat islamilaista ilmaa hengittää. Se on toinen mahdollisuus. Ja kolmas mahdollisuus, joka ei alistu näihin kahteen edellä mainittuun vaihtoehtoon, ne sitten vääräuskoisille, ei muuta kuin henki pois. Ja tätä vallankumousta Iran nyt ajaa nämä kiihkomieliset siia-muslimit väellä ja voimalla. Ja he ovat voimakkaasti iloinneet, kun Välimeren alue on alkanut kuohua, arabivaltiot ovat alkaneet kuohua. Heidän mukaansa se olisi hyvä merkki tälle islamilaiselle tulevalle vallankumoukselle. Täällä länsimaissa me toivomme ja olemme toivorikkaalla mielellä, että sinne saadaan länsimainen demokratia aikaan, mutta Iranilla on toiset aikeet. Heidän aikeensa on saada islamilainen maailmanvalta tämän kuohunnan keskellä nousemaan. Nyt olemme vuoden 2011 alussa saaneet nähdä, mitä siellä tapahtuu. Siellä on Välimeren rantamilla Marokko, Algeria, Libya, joka nyt on erityisesti ollut otsikoissa taas, sitten Egypti. Siellä on myöskin Israel, Libanon, Syyria, Turkki. Ja sitten on ihan siinä tuntumassa olevia valtioita, näitä öljyvaltioita, kuten Jemeni ja Bahrain ja Saudi-Arabia ja niin edelleen. Ja suuri osa tästä alueesta parhaillaan kuohuu. Ja Turkki myöskin on hyvin merkittävä.
Nyt olemme myöskin saaneet nähdä, että tämä Egyptin kuohunta, sehän ensin alkoi Tunisiasta, levisi sitten Egyptiin. Egyptissä joutui presidentti Mubarak väistymään. Ja nyt sitten siellä etsitään suuntaa, että mihinkä suuntaan Egypti menee. Ja tämä väkirikas, yli 80 miljoonan asukkaan Egypti, johon syntyy noin 1 miljoona ihmistä vuodessa lisää, se on merkittävin alueen arabimaista. Ja sillä on merkittävin armeija myöskin. Amerikkalaiset on tukeneet sitä noin 2 miljardilla dollarilla vuodessa, ja se on ennen kaikkea se apu pääasiassa käytetty Egyptin armeijan tilan kohentamiseen ja asehankintoihin. Ja nyt Egypti on niin merkittävä, että arabimaat tuskin lähtevät sotaan Israelia vastaan, jos Egypti ei ole mukana. Nyt on rauhansopimus ollut pitkään Israelin ja Egyptin välillä noin 30 vuotta. Ja Mubarak on ollut tämän rauhan takuumiehenä ja pitänyt nämä islamilaiset ääriainekset muslimiveljeskunnan kurissa. Mutta nyt kun Mubarak on väistynyt, niin on suuri vaara siitä, että islamilaisuus ja ääri-islamilaisuus ja muslimiveljeskunta saa mahdollisesti siellä vallan, ja silloin olemme purjehtimassa hyvin vaarallisille vesille. Lähi-idän tilanne on mielenkiintoisella tavalla ja Välimeren alueen kuohunta silmiemme edessä. Egyptillä ja Israelilla on monivaiheinen ja vivahderikas keskinäinen historia. Egyptistä puhutaan hyvin paljon Raamatussa. Kaikkein eniten puhutaan tietenkin Israelista, Jumalan omaisuuskansasta, mutta seuraavaksi eniten puhutaan Egyptistä eri profetioissa. Jos ajattelemme tätä Israelin ja Egyptin suhdetta, niin se on vähän ollut vuosituhansien saatossa sellainen viha-rakkaussuhde. Välillä ollaan oltu suotuisissa väleissä ja välillä ollaan oltu vihamielisissä väleissä. Se historiikki alkaa Raamatun lehdillä ensimmäisen Mooseksen kirjan 12. luvusta, jolloin Abraham ja Saara menivät Egyptiin nälänhätää pakoon. Sitten meillä on monia Raamatun lukuja ensimmäisen Mooseksen kirjan 46. luvusta alkaen aina toisen Mooseksen kirjan 15. lukuun saakka siitä, kuinka Israel meni Egyptiin. Jaakob perhekuntineen 70 henkeä kaikkiaan meni Egyptiin, ja silloin Joosef oli Egyptin hallitusmiehenä. Heille annettiin paras osa Egyptistä, Goosenin maakunta, ja heillä oli hyvät olot siellä niin kauan kuin Joosef eli. Mutta kun Joosefista aika jätti, tuli sellainen faarao, joka ei Joosefista mitään tiennyt, ja Israelin kansa joutui 400 vuodeksi orjuuteen pakkotyöhön. Ja siellä sorrettiin heitä, ja faarao antoi muun muassa sellaisen ankaran käskyn, että israelilaiset poikalapset on heitettävä Niilin virtaan sinne krokotiilien kitaan. Mooseksen päivinä Jumala sitten vapautti Israelin Egyptin orjuudesta, toimitti 10 vitsauksen tuomiot ja vielä lopuksi hukutti faaraon sotajoukkoineen Kaislamereen, niin kuin voimme lukea sieltä Raamatusta. Sitten Matteuksen evankeliumin 2. luvussa kerrotaan, kuinka Herodes yritti surmata Jessuan, Jeesus lapsen, kun Itämaan tietäjät sinne tulivat nämä viisaat miehet ja sanoivat, että uusi kuningas on syntynyt tänne Betlehemiin, me näimme hänen tähtensä siellä itäisillä mailla. Ja Herodes pelkäsi, että hän menettää valtaistuimensa ja lähetti sotilaansa sitten surmaamaan Betlehemin alueelta 2-vuotiaat ja sitä nuoremmat poikalapset. Ja Joosef ja Mirjam eli Maria ja Jessua joutuivat pakenemaan joksikin aikaa Egyptiin. Sitten tulemme nykyhistoriaan. Israel itsenäistyi toukokuun 14. päivä 1948. Ja heti siinä vaiheessa syttyi sota
Ympärillä olevat arabimaat, Egypti etunenässä, eivät hyväksyneet tätä. Tarkoitus oli pyyhkäistä vastasyntynyt juutalaisvaltio Välimereen, tehdä kerralla siitä selvää. Mutta vastoin kaikkien maailman sotilasasiantuntijoiden mielipiteitä, Israel selvisi ja valtio pysyi hengissä. Sen jälkeen 56 oli Suezin kriisi ja sota. Sitten tuli 67 kuuden päivän sota ja taas Egypti oli siinä etunenässä Israelia vastaan. Ja sitten Jom Kippurin sota 73, jolloin taas Egypti oli Israelia tuhoamassa ja heittämässä Välimereen. Ja siinä välissä oli vielä 70-luvun alussa sellainen terrorisota, kun Egyptistä käsin terrorisoitiin Israelia sitten. Eli Egypti on ollut viimeisten vuosikymmenien aikana monta kertaa Israelin kimpussa ja pyrkinyt tuhoamaan Israelia yhdessä muiden arabikansojen kanssa. Sitten vuonna 1978 Egypti solmi rauhan Israelin kanssa Camp Davidissä. Ja varsinainen rauhansopimus sitten allekirjoitettiin seuraavana vuonna 1979 Washingtonissa. Ja Nobelin rauhanpalkintoja kovasti taas jaettiin. Silloinen Egyptin presidentti Sadat sai maksaa tämän rauhan hengellään Israelin kanssa tekemänsä rauhan, kun muslimiveljeskunnan ääriainekset tappoivat hänet. Sitten Jordania solmi rauhan Israelin kanssa vuonna 1994. Muiden arabivaltioiden kanssa, naapureiden kanssa, Israel ei ole toistaiseksi onnistunut solmimaan rauhansopimusta, eikä myöskään palestiinalaisten kanssa, vaikka sitä on monet kerrat yritetty niin kuin käärmettä pyssyyn, ahtaa väkisen ja Nobelin rauhanpalkintoja on jaettu. Jopa Barack Obamalle on jaettu Nobelin rauhanpalkinto ilmeisesti sillä tarkoituksella, että hän saisi aikaan rauhansopimuksen Lähi-Itään. Eli Nobel-palkintojen saattelemana on yritetty tätä rauhaa väkisen synnyttää, mutta ei vaan ole onnistuttu. Egyptissä presidentti Mubarakin kaudella oli rauha, tosin kylmän viileä rauha, mutta Mubarak piti tätä rauhaa yllä. Vaikka Mubarak oli diktaattori ja hankki itselleen eräiden tietojen mukaan yli 50 miljardin dollarin omaisuuden, ilmeisesti vähän ryöstäen kansaa ja kansan varoja, niin Jumala sieti häntä siihen asti, koska hän oli rauhan takuumies Israelin kanssa, ja hän piti kurissa nämä muslimiveljeskunnan ääriainekset kovalla kädellä, rautanyrkillä. Jumala salli hänen olla tähän saakka vallassa. Mutta nyt on tilanne toinen. Nyt on alkanut kuohunta. Egyptissä on kuohunut ja Välimeren alueella kuohuu. Ja tällä hetkellä ei tiedetä, mihin Egypti menee, mutta kovasti Israelissakin pelätään sitä, että mureneeko rauha Egyptin kanssa, mureneeko rauha Jordanian kanssa, mitä tästä tulee. Länsimaissa toivotaan demokratiaa arabimaihin ja Iran toivoo ääri-islamilaista maailman valtaa tämän kuohunnan keskeltä, että se saadaan liikkeelle. Ja Egypti on tässä suhteessa tärkein, väkirikkain ja sotilaallisesti valtavin valtio siellä arabimaiden joukossa. Ja arabikansat tuskin hyökkäävät Israelin kimppuun, jos eivät saa tätä tärkeintä eli Egyptiä mukaan. Joka tapauksessa monet Raamatun profetiat ennustavat tuon rauhan järkkymistä ja sitä, että Egypti vielä kerran käy Israelin kimppuun tuhoisin seurauksin. Ja nyt katselemme Raamatun valossa, mitä tämä kaikki tarkoittaa. Lähdemme liikkeelle Jesajan kirjan 19. luvusta. Luemme täältä jakeesta se alusta jakeeseen 17.
Ennustus Egyptistä. Katso, Herra ajaa nopealla pilvellä ja tulee Egyptiin. Silloin vapisevat Egyptin epäjumalat hänen edessään ja sydän raukeaa Egyptin rinnassa. Minä kiihoitan Egyptin Egyptiä vastaan niin, että he keskenänsä sotivat. Ystävä ystävää vastaan, kaupunki kaupunkia vastaan, valtakunta valtakuntaa vastaan. Egyptiltä katoaa rohkeus rinnasta, ja minä hämmennän hänen neuvonsa, ja he kysyvät epäjumalilta, henkien manajilta, vainaja ja tietäjä hengiltä. Minä annan Egyptin tylyn Herran käsiin, ja kova kuningas on hallitseva heitä, sanoo Herra Sebaot. Vedet virrasta loppuvat, joki ehtyy ja kuivuu, joet levittävät löyhkää, Egyptin kanavat mataloituvat ja ehtyvät, ruokoja kaislalla kastuvat. Ruohostot Niilivirran varsilla virran suussa ja kaikki Niilivirran kylvömaat kuivuvat, kuihtuvat ja häviävät. Kalastajat valittavat ja murehtivat, kaikki jotka heittävät onkea virtaan ja laskevat verkkoa veteen nääntyvät. Häpeään joutuvat, jotka häkilöityjä pellavia pitelevät ja jotka kutovat pellava kankaita. Maan peruspylväät murskataan ja kaikki palkkalaiset ovat murheellisella mielellä. Hulluina ovat Soanin päämiehet kaikki. Viisaimmat Faaraon neuvonantajista ovat neuvossaan tyrmistyneet. Kuinka voitte sanoa Faaraolle, olen viisaitten poika, muinaisajan kuninkaitten jälkeläinen? Missä ovat viisaasi? Ilmoittakoot sinulle, hehän sen tietävät, mitä Herra Sebaot on Egyptin osalle päättänyt. Soanin päämiehet ovat typertyneet, Noofin päämiehet ovat pettyneet. Egyptiä horjuttavat sen sukukuntain kulmakivet. Herra on vuodattanut sen keskuuteen sekasoron hengen. Ja niin he saattavat Egyptin horjumaan kaikissa menoissansa, niin kuin juopunut horjahtaa oksennuksensa. Eikä menesty Egyptille mikään teko, tekipä sen pää tai häntä, palmunlehvä tai kaisla. Sinä päivänä Egypti on oleva naisten kaltainen. Se vapisee ja pelkää Herran Sebaotin käden heilutusta, kun hän heiluttaa kättään sitä vastaan. Ja Juudan maa on oleva Egyptille kauhuksi. Niin usein kuin sitä sille mainitaan, pelkää se Herran Sebaotin päätöstä, jonka hän siitä on päättänyt. Tässä tekstissä on monia mielenkiintoisia asioita. Ensinnäkin Herra vuodattaa sekasorron hengen egyptiläisten keskuuteen. Egyptiläiset tulevat taistelemaan toinen toisiansa vastaan. Egyptin johtajat eivät hallitse sekasortoista tilannetta, he ovat neuvottomia. Tämä Soan ja Noof, ne ovat nykyisen Kairon alueella. Egypti annetaan tylyn Herran käsiin, kova kuningas tulee hallitsemaan heitä. Tämä saattaa viitata ankaraan islamilaiseen hallintoon, ja on mahdollista, että muslimiveljeskunta, joka on kaikkein voimakkain ja järjestäytyneen Egyptin oppositiovoimista, saa kaapattua vallan ja käy samalla tavalla kuin Gaasassa, jossa Egyptistä paenneet muslimiveljeskunnan ääriainekset voittivat niin sanotuissa demokraattisissa vaaleissa Hamaksen nimellä, saivat vallan, mutta sen jälkeen ei ole demokratiasta enää tietoakaan, vaan on islamilainen ääridiktatuuri, joka pitää rautakynsin sitten vallastaan kiinni. Ilmapiiri Egyptissä on otollinen islamistien valtaan nousulle, sillä siellä on hyvin paljon antisemitismiä. Hyvin suuri osa egyptiläistä kannattaa islamilaista järjestystä, kannattaa jopa Al-Qaidaa, kannattaa Hamasta ja tällaista äärihommaa. Eli tämä eliitti nuoriso, se ehkä voisi olla tällaisen länsimaisen demokratian kannalla jossakin määrin, mutta kansan syvissä riveissä on valtava määrä antisemitismiä ja islamilaista kiihkoa. Ja myöskin olette varmasti uutisista huomanneet, että koptikristittyjä, joita on noin 10 miljoonaa, heitä vastaan on hyökätty voimakkaasti, vainottu, pommi-iskuja tehty. Eli siellä on aika hankala ilmapiiri tällä hetkellä. Jos islamistit pääsevät valtaan, myös rauhansopimus Israelin ja Egyptin välillä vaarantuu,
ja samoin tulee vaarantumaan Jordanian kohdalla rauha Israelin kanssa. Egypti ja Jordania tulevatkin Raamatun profeetallisten ennustusten valossa olemaan mukana Israelin vastaisessa liitossa tarkoituksena tuhota Israel, kuten psalmi 19 kertoo. Ja nyt menemme katselemaan psalmia 19. Tai anteeksi, psalmi 83, jakeet 1-19. Laulu Aasafin virsi. Jumala, älä ole niin ääneti, älä ole vaiti, älä ole Jumala niin hiljaa. Sillä katso, sinun vihollisesi pauhaavat ja sinun vihaajasi nostavat päätänsä. Heillä on kavalat hankkeet sinun kansaasi vastaan ja he pitävät neuvoa sinun suojattajasi vastaan. He sanovat, tulkaa, hävittäkäämme heidät olemasta kansa niin, ettei Israelin nimeä enää muisteta. Sillä he neuvottelevat keskenään yksimielisesti, he tekevät liiton sinua vastaan. Edomin teltat ja ismaililaiset, Moab ja hakrilaiset, Geval, Ammon ja Amalek, Filistea ynnä Tyyron asukkaat. Myös Assur on liittynyt heihin, nämä ovat käsivartena Lootin lapsilla Seela. Tee heille niin kuin teit Midianille, niin kuin Siiseralle, niin kuin Jaabinille Kiisonjoen rannalla. Heidät tuhottiin Endorissa, he joutuivat lannaksi maahan. Anna heidän ylhäisillensä käydä niin kuin kävi Orebille ja Seebille ja kaikille heidän ruhtinaillensa niin kuin Seeballe ja Salmunalle. Koska he sanovat, anastakaamme itsellemme Jumalan asunnot. Jumalani, tee heidät lentäviksi lehdiksi, kuiviksi korsiksi tuulen viedä. Niin kuin kulovalkea metsää polttaa, niin kuin liekit kärventävät vuoria, niin aja sinä heitä raju ilmallasi ja kauhistuta heitä tuulispäälläsi. Täytä heidän kasvonsa häpeällä, että he etsisivät sinun nimeäsi, Herra. Joutukoot häpeään ja kauhistukoot ikuisesti, tulkoot häpeään ja hukkukoot, ja tulkoot tuntemaan, että sinun ainoan nimi on Herra, että sinä olet korkein kaikessa maassa. Tämä psalmi kertoo, kuinka islamilaiset arabivaltiot tekevät liiton keskenään, tarkoituksena tuhota Israel ja ottaa Jerusalem eli Jumalan asunnot haltuunsa. Tässä liittoutumassa on mukana Edom, Moab ja Ammon eli Jordania. Edom viittaa myös osin Saudi-Arabiaan. Sitten siellä on Assur eli Syyria ja Irak. Gebal ja Tyyro eli Libanon. Ja Tyyro on eteläistä Libanonia, jossa on Hisballahin, Iranin tukeman Hisballahin armeija. Ja niillä on varattuna 40 000 ohjusta ja rakettia tulevaa sotaa varten Israelin kanssa. Edelleen täällä sitten puhutaan tässä profeetallisessa tekstissä Filisteasta, eli palestiinalaisista ja Gaasasta. Ja sitten ismaililaiset ja hagrilaiset, eli egyptiläiset. Te muistatte Ismailin, joka oli Haagarin egyptiläisen orjattaren poika. Haagar, hagrilaiset. Tässä viitataan egyptiläisiin, jotka ovat myöskin tässä liittoutumassa mukana. Lisäksi, jos menemme Hesekielin kirjan lukuun 38, siellä puhutaan tästä Gogin liittoutumasta, siellä mainitaan Persia, eli Iran, ehkä Afganistan ja Pakistanikin voivat siihen leiriin tulla, mutta vähintäänkin Iran, joka kehittelee ydinpommia, ydinasetta, niin kuin lännessä pelataan Israelia vastaan ja länttäkin vastaan. Nyt Israel ja USA ovat ilmeisesti yhteistuumin tehneet sen tempun, että he lähettivät tietokonevirus Stuxnetin sinne Iranin ydinreaktoroihin, niihin sentrifuukeihin ja saivat semmoisen tilan, häiriötilan, joka hidastuttaa Iranin ydinpommien valmistumista. Mutta tällä saadaan vain pieni tilapäinen hengähdystauko ja arviot ovat tällä hetkellä, että viimeistään 2015 Iranilla olisi ydinase. Sitten siellä Hesekiel mainitsee myöskin muita liittolaisia, Puut eli Libya on siinä mukana.
Sitten siellä mainitaan myöskin Gomer, joka viittaa germaanisiin kansoihin, tai sitten Turkkiin. Ja Togarman huone, eli Turkki, on siinä liittoutumassa mukana. Ja sitten siellä mainitaan Etiopia, mutta siinä hebrealaisessa tekstissä on sana kus, joka mieluumminkin viittaa islamilaiseen pohjoiseen Sudaniin, joka on tässä mukana, koska sitä on kutsuttu myöskin muinaisesti niin kusin maaksi tätä Sudanin aluetta. Tämä liittoutuma pyrkii pyyhkäisemään Israelin pois maailmankartalta. Mutta psalmin 83 mukaan se kokee kuitenkin tuomiot ja tappion ja valtavan hävityksen. Ja tämän tarkoitus on myöskin se, että ne jäännökset, jotka siitä tuhosta jäävät jälkeen, pelkäisivät Israelin Jumalaa ja etsisivät Israelin Jumalan ja Israelin Messiaan kasvoja, että sieltäkin tulisi sitten ihmisiä uskoon niistä jäännöksistä hyökkäjistä. Sitten meillä on Joelin profeetia, joka puhuu myöskin tästä samasta asiasta. Joelin kirjan 3. luvusta luen jakeet 1-4 ja 9. luvun loppuun. Sillä katson niinä päivinä ja siihen aikaan, kun minä käännän Juudan ja Jerusalemin kohtalon. Minä kokoan kaikki pakanakansat, vien ne alas Joosafatin laaksoon ja käyn siellä oikeutta niiden kanssa, kansani ja perintöosani Israelin tähden. Sillä he ovat hajottaneet sen pakanakansain sekaan, ovat jakaneet minun maani ja heittäneet minun kansastani arpaa, ovat antaneet pojan porttoa vastaan sekä myyneet tytön viinistä, jonka ovat juoneet. Mitä on teillä sanomista minulle teilläkin, Tyyro ja Siidon ja kaikki filistealaisten alueet? Tahdotteko te kostaa minulle, mitä minä olen tehnyt, vai itse tehdä minulle jotakin? Nopeasti kiirusti minä annan koston kohdata teidän päätänne siitä, mitä olette tehneet. Julistakaa tämä pakanakansain seassa, alkakaa pyhä sota. Innostakaa sankareita, lähestykööt, hyökätkööt kaikki soturit. Takokaa vantaanne miekoiksi ja vesurinne keihäiksi. Sanokoon heikko, minä olen sankari. Käykää avuksi, tulkaa kaikki kansakunnat joka taholta. He kokoontuvat sinne, anna Herra sankariisi astua sinne alas. Lähtekööt liikkeelle, hyökätkööt kansakunnat Joosafatin laaksoon, sillä siellä hän istuu tuomitsemassa kaikkia pakanakansoja joka taholta tulleita. Lähettäkää sirppi, sillä sato on kypsynyt. Tulkaa polkemaan, sillä kuurna on täynnä, ja kuurna-altaat pursuvat ylitse, sillä heidän pahuutensa on suuri. Meluavia joukkoja ratkaisulaaksossa, sillä lähellä on Herran päivä ratkaisulaaksossa. Aurinko ja kuu käyvät mustiksi, ja tähdet kadottavat valonsa. Herra ärjyy Sionista ja antaa äänensä kuulua Jerusalemista. Ja taivaat ja maa järkkyvät, mutta Herra on kansansa suoja, Israelin lasten turva. Ja te tulette tietämään, että minä olen Herra teidän Jumalanne, joka asun Sionissa pyhällä vuorellani, ja Jerusalem on oleva pyhä, ja vieraat eivät enää kulje sen läpi. Sinä päivänä vuoret tiukkuvat rypäle mehua, ja kukkulat vuotavat maitoa. Kaikissa Juudan puronotkoissa virtaa vettä, ja Herran huoneista juoksee lähde, ja se kastelee akasialaakson. Egypti tulee autioksi, ja Eedom tulee autioksi erämaaksi väkivallan tähden, jota ne ovat tehneet Juudan lapsille, kun ovat vuodattaneet viatonta verta heidän maassansa. Mutta Juuda on oleva asuttu iankaikkisesti, ja Jerusalem polvesta polveen. Ja minä julistan heidät puhtaiksi verivelasta, josta en ole heitä puhtaiksi julistanut, ja Herra on asuva Sionissa, eli Jerusalemissa. Joelin profeetia toteutuu silloin, kun ollaan Messiaan rauhanvaltakunnan kynnyksellä, ja kun Herra kääntää omaisuuskansansa Israelin ja Jerusalemin kohtalo. Nämä ovat Messiaan rauhan valtakunnan synnytystuskien aikaa. Ja lopputuloksena on se, että Messias asuu Sionissa, Jerusalemissa, ja vieraat eivät enää tallaa Jerusalemissa.
Profeetia mainitsee tässä Tyyron ja Siidonin, eli eteläisen Libanonin. Siellä pitää valtaa tämä Hizballah armeijoineen Iranin tukemuna ja Syyrian avustamana. Siellä mainitaan myöskin filistealaisten eli palestiinalaisten alueet Gaasan mukaan lukien, ja se on yksi keskeinen riidan ja sodan aihe myöskin lopun ajassa Joelin mukaan. Sitten täällä mainittiin sellainen asia kuin pyhä sota, se on islamin käsite, sota vääräoppisia, vääräuskoisia vastaan, islamin sota vääräuskoisia vastaan. Täällä puhutaan Joosafatin laaksosta. Se on kirjaimellinenkin paikka siellä Jerusalemin edustalla, mutta se merkitsee myöskin hebreasta Herra tuomitsee, se on myöskin symbolinen. Ja täällä Joosafatin laaksossa Herran tuomittavana on meluavia joukkoja Herran päivänä. Meluavia joukkoja. Ja Raamattu sitten kyllä määrittelee, mitä nämä meluavat joukot on. Kun puhutaan Googin sodasta Hesekiel 38 ja 39, niin Hesekiel 39:15 sanoo näin. Kun nämä kulkijat kulkevat maata ja joku heistä näkee ihmisen luut, laittaa hän niiden ääreen kivimerkin siihen asti, että haudan kaivajat saavat ne haudatuiksi Googin meluisan joukon laakso. Kysymys on Googin sotajoukoista. Mutta ei siinä kaikki. Sitten on vielä eräs valtio oikein erityisellä tavalla tässä sitten mainittu. Hesekiel 32:12. Minä kaadan sinun meluisan joukkosi sankarien miekoilla. Ne ovat julmimpia pakanoista kaikki tyyni. He kukistavat Egyptin komeuden, kaikki sen meluisa joukko tuomitaan. Egyptin meluisat joukot ja koko Googin leirin meluisat joukot ovat siellä ratkaisulaaksossa tuomittavana. Herra sallii heidän kokoontua sinne, jotta hän saisi nämä Israelin viholliset tuomittua ja Israelin Jumalan viholliset tuomittua. Tuomiot kohtaavat näitä hyökkäjiä. Ja huomatkaa, tuomion yksi syy on, että he ovat jakaneet minun maani. Jumala sanoo, että se on minun maani. Ja hän on antanut sen ikuiseksi omaisuudeksi Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille valalla vannoen sen maan. Ja nyt jos tätä Jumalan antamaa maata mennään jakamaan, siitä seuraa tuomio. Jokainen kansakunta, joka lopun ajassa menee Israelin maata jakamaan, joutuu tuomion alaiseksi Joelin kirjan mukaan. Tuomiot kohtaavat kaikkia niitä, jotka käyvät pyhään sotaan, jihadiin, Israelia vastaan. Egypti tulee autioksi ja Edom eli eteläinen Jordania ja Saudi-Arabia on mukana tässä myöskin, ja ne tulevat silloin autioksi, kun tuomiot kohtaavat. Sitten meillä on mielenkiintoinen teksti myöskin täällä, Jesaja 43, jakeet 1-4. Jesaja 43, 1-4. Mutta nyt näin sanoo Herra, joka loi sinut, Jaakob, joka valmisti sinut, Israel. Älä pelkää, sillä minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Jos vetten läpi kuljet, olen minä sinun kanssasi. Jos virtojen läpi, eivät ne sinua upota. Jos tulen läpi käyt, et sinä kärvenny, eikä liekki sinua polta. Sillä minä olen Herra sinun Jumalasi, Israelin pyhä sinun vapahtajasi. Minä annan sinun lunnaiksesi Egyptin, sinun sijastasi Etiopian, pitäisi mieluummin sanoa Sudanin ja Seban, joka on siellä Arabian niemimaalla. Koska sinä olet minun silmissäni kallis ja suuri arvoinen, ja koska minä sinua rakastan, annan minä ihmisiä sinun sijastasi ja kansakuntia sinun hengestäsi. Uhrilampaita uhrataan Israelin sijasta.
Ja Egypti on yksi uhrilammas, yksi kansakunta, joka uhrataan Israelin edestä lopun ajan tuomioiden keskellä. Sitten meillä on Hesekielin mielenkiintoinen profetia. On montakin lukua, mutta luetaan täältä luvusta 29, jakeeseen 14. 10. vuotena, 10. kuussa, kuukauden 12. päivänä tuli minulle tämä Herran sana. Ihmislapsi, käännä kasvosti Faaraalta Egyptin kuningasta kohti ja ennusta häntä ja koko Egyptiä vastaan. Puhu ja sano, näin sanoo Herra, Herra. Katso, minä käyn sinun kimppuusi, Faarao, Egyptin kuningas, suuri krokodiili. Pysähdytään hetkeksi tähän. Tässä krokodiilisanan taustalla on hebrealainen sana tanim. Se tarkoittaa kyllä krokodiilia, mutta se tarkoittaa myöskin lohikäärmettä. Ja kun ilmestyskirjan 12. luku puhuu lohikäärmeestä, niin hebreankielinen Uusi testamentti käyttää samaa sanaa siellä tästä lohikäärmeestä, niin kuin Hesekielkin. Ja teksti jatkuu. Joka makaat virtojisi keskellä, joka sanot, Niilin virtani on minun, ja minä olen sen itselleni tehnyt. Minä panen koukut sinun leukoihisi ja tartutan virtoisi kalat sinun suomuihisi, ja nostan sinut ylös virtoisi keskeltä, sekä kaikki virtoisi kalat, jotka ovat suomuihisi tarttuneet. Minä viskaan erämaahan sinut ja kaikki virtoisi kalat, sinä putoat kedolle, ei sinua korjata, ei koota. Metsän pedoille ja taivaan linnuille minä annan sinut ruuaksi. Ja kaikki Egyptin asukkaat tulevat tietämään, että minä olen Herra, sillä he ovat ruokosauva Israelin heimolle. Kun he kädellä tarttuvat sinuun, niin sinä säryt, ja lävistät heiltä olkapäät kaikki, ja kun he nojaavat sinuun, niin sinä murrut, ja jäykistät heiltä lanteet kaikki. Sen tähden näin sanoo Herra, Herra, katso, minä tuon sinun kimppuusi miekan, ja hävitän sinusta ihmiset ja eläimet. Ja Egyptin maa tulee autioksi ja raunioiksi, ja he tulevat tietämään, että minä olen Herra. Sillä hän on sanonut, Niilin virta on minun, ja minä olen sen tehnyt. Sen tähden, katso, minä käyn sinun ja sinun virtoisi kimppuun, ja teen Egyptin maan raunioiksi, kuivaksi ja autioksi, Migdolista Seveneen ja Hamaan Etiopian rajaan saakka. Ei käy siellä ihmisjalka, ei käy siellä eläimen jalka, eikä asuta siellä 40 vuoteen. Autioksi minä teen Egyptin maan autioiksi tehtyjen maiden joukossa, ja sen kaupungit tulevat olemaan autioina raunioiksi pantujen kaupunkien joukossa 40 vuotta. Ja egyptiläiset minä hajotan kansojen sekaan ja sirrotan heidät muihin maihin. Sillä näin sanoo Herra, Herra, 40 vuoden kuluttua minä kokoan egyptiläiset kansoista, joiden sekaan he olivat hajotetut. Käännän Egyptin kohtalon ja tuon heidät takaisin Patroksen maahan, synnyin maahansa. Siellä he tulevat olemaan vähäpätöisenä valtakuntana. Tämä profeetallinen teksti tässä Hesekielin luvussa 29 on profeetallisena esitäyttymyksenä osittain täyttynyt jo Baabelin kuninkaan Nebukadnessarin päivinä. Mutta profeetallinen lopputäyttymys on lopun ajassa meidän päivinämme. Ja katsellaanpa, mitä täällä sitten tämä teksti sanoo. Egypti tulee autioksi 40 vuodeksi. Yhtäpitävästi niin kuin Joel sanoi. Egyptiläiset sirotetaan muihin maihin se jäännös, joka henkiin jää tuomioista. Sitten ne palaavat ja ovat vähäpätöisenä valtakuntana. Egypti autioituu Migdolista Seveneen eli Assuanin saakka. Migdol on siellä Niilin deltassa, siellä Kairon seutuvilla se Niilin virta haarautuu moneen haaraan ja menee Välimereen. Siellä on muinainen Migdol. Sevenen nykyinen nimi on Assuan, jossa on jättiläismäinen Assuanin pato. Sain 80-luvulla käydä sitä katsomassa. Ja sitten aina, täällä on Etiopian saakka, mutta täällä on jälleen se Kus, eli Kusin maahan Sudanin saakka. Assuan on tässä kohdassa hyvin mielenkiintoinen, sillä siellä sijaitsee Neuvostoliiton avustuksella vuonna 1970 rakennettu Assuanin pato,
Yksi ihmiskunnan historian jättiläismäisimmistä rakennelmista. Sen yhteydessä on voimalaitos, joka tuottaa sähköenergiaa Egyptiin aika paljon. Assuanin pato on 3,8 kilometriä pitkä, 111 metriä korkea, harjaosastaan 40 metriä leveä. Padon yläpuolella on Egyptin edesmenneen presidentin Nasserin mukaan nimetty valtaisa Nasserin patoallasjärvi. Sen tieltä jouduttiin aikanaan siirtämään Abu Simbelin nämä valtavat patsaat pois. Olette mahdollisesti joku nähneet dokumenttiohjelman siitä. Tämän Nasserin patoallasjärven pituus on 550 kilometriä. Pinta-ala 5254 kilometriä ja se ulottuu pitkälle Sudanin puolelle asti ja sisältää valtaisan määrän vettä. Assuanin padon rakentaminen sinänsä jo on aiheuttanut Jesaja 19 mainittuja vitsauksia. Egyptin kanavat ovat mataloituneet. Olen Kairossa kaksi kertaa saanut käydä katsomassa niitä kanavia. Ne on todella ihan vaan melko kuivia mutalutakoita, koska Niili ei enää tulvi eikä virtaa vapaasti. Edelleen ennen aikaan, ennen kuin patoa oli, Niilin tulvat toivat hedelmällistä lietettä sinne Niilin varsille ja sillä saatiin sitten se luonnollinen lannoitus. Kun pato rakennettiin, nämä Niilin tulvat loppui ja tilalle on pitänyt sitten keinolannoitetehtaita rakentaa. Kalastuselinkeino on kärsinyt ja bilhartsia madosta on tullut aivan sellainen kansanvitsaus. Jos Assuanin pato romahtaa rakenteellisesta heikkoudesta, maanjäristyksestä tai vaikka sodassa ohjusiskun tai atomipommin vaikutuksesta, valtaisat Nasserin patoallasjärven vesimassat vyöryvät Niiliä pitkin ja suurin osa Egyptin yli 80 miljoonan asukkaan kansasta asuu Niilin varsilla. Se on sellainen tsunami, joka pyyhkii suuren osan Egyptin väestöstä hukuttaa niin kuin Faaraon joukot muinoin Kaislamereen. Se on valtava semmoinen ladattu ase siinä, joka voi laueta eräänä päivänä. Ja täällä Jesajan kirjassa luvussa 23 jakeessa 10 on merkillinen teksti, joka vähän viittaa siihen suuntaan. Siis Jesaja 23 jae 10. Tulvi yli maasi, tytär Tarsis, niin kuin Niilin virta, ei ole patoa enää. Kaikki nämä profeetalliset tekstit viittaavat siihen, että on täysin mahdollista Assuanin padon romahtaminen ja silloin kyllä Egyptille tulee ennen näkemätön tuhotulva. Eikä sitten siinä kaikki. Täällä Hesekielin kirjassa on vielä lisää tuomioita. Hesekiel 30 jakeesta 12 jakeeseen 19. Minä panen virrat kuiville ja myyn maan pahojen käsiin ja teen autioksi maan ja kaiken, mitä siinä on muukalaisten käden kautta. Minä, Herra, olen puhunut. Näin sanoo Herra, Herra, minä tuhoan kivijumalat ja lopetan epäjumalat Noofista ja ruhtinaat Egyptistä. Niitä ei ole enää oleva ja minä saatan Egyptin maan pelon valtaa. Minä teen Patroksen autioksi, sytytän Soanin tuleen ja panen toimeen tuomiot Noossa. Minä vuodatan kiivauteni Siiniin, Egyptin linnoitukseen, hävitän Noon meluavat joukot. Ja sytytän Egyptin tuleen, Siin kierii tuskassa, Noo valloitetaan ja Noo ahdistajia selvällä päivällä. Aavenin ja Piisebetin nuorukaiset kaatuvat miekkaan ja ne itse menevät vankeuteen. Tefaf Neheessä päivä pimenee, kun minä siellä särjen Egyptin ikeen ja siinä saa lopun sen ylpeä uhma. Sen itsensä peittää pilvi ja sen tyttäret menevät vankeuteen. Niin minä panen tuomiot toimeen Egyptissä ja he tulevat tietämään, että minä olen Herra. Tämä viittaa jopa atomiaseiden käyttöön Egyptiä vastaan. Ja Raamatussa on useita viitteitä. Siellä Hesekiel 38
loppupuolella, kuinka tulta ja tulikiveä sataa hyökkäävien joukkojen, Israelin hyökkäävien joukkojen niskaan ja niiden kansojen päälle, jotka ovat hyökänneet Israelia vastaan. Silloin Israel, kun tulee tiukka paikka, turvautuu atomiaseeseen ja se on atomisota Lähi-idässä ja hirmuinen tuho, aivan hirmuinen tuho. Mutta tämä ei pääty näin surkeasti. Jesaja 19 loppu on sitten ihana loppu tälle. Täällä Jesaja 19 jakeista 16 luvun loppuun. Sinä päivänä Egypti on oleva naisten kaltainen. Se vapisee ja pelkää Herran Sebaotin käden heilutusta, kun hän heiluttaa kättään sitä vastaan. Ja Juudan maa on oleva Egyptille kauhuksi. Niin usein kuin sitä sille mainitaan, pelkää se Herran Sebaotin päätöstä, jonka hän siitä on päättänyt. Sinä päivänä on viisi kaupunkia Egyptin maassa puhuva kanaanin kieltä ja vannovaa valan Herralle Sebaotille. Yhtä mainitaan nimellä Ir-Heres, sijaitsee muuten Kairan alueella. Sinä päivänä on oleva Herran alttari keskellä Egyptin maata ja sen rajalla Herran patsas. Ja se on oleva merkkinä ja todistuksena Herralle Sebaotille Egyptin maassa. Sillä he huutavat Herraa sortajain tähden, ja hän lähettää heille vapauttajan ja puolustajan, joka pelastaa heidät. Herra tekee itsensä tunnetuksi egyptiläisille, ja egyptiläiset tuntevat Herran sinä päivänä, ja palvelevat häntä teuras- ja ruokauhreilla, ja he tekevät Herralle lupauksia ja täyttävät ne. Herra lyö egyptiläisiä, lyö ja parantaa. He palaajavat Herran tykö, ja hän kuulee heidän rukouksensa ja parantaa heidät. Sinä päivänä on oleva valtatie Egyptistä Assuriin, ja Assur yhtyy Egyptiin ja Egypti Assuriin, ja he, Egypti ynnä Assur, palvelevat Herraa. Sinä päivänä on Assur oleva kolmantena Egyptin ja Assurin rinnalla siunauksena keskellä maata. Sillä Herra Sebaot siunaa sitä sanoen, siunattu olkoon Egypti minun kansani, ja Assur minun kätteni teko, ja Israel minun perintöosani. Tuomioiden jälkeen egyptiläiset eivät uskalla ryppyillä enää Israelia vastaan yhtään tippaa. Ne pelkäävät ja vapisevat silloin Jumalan omaisuus kanssa. Ja myöskin kansojen jäännökset kääntyvät Herran puoleen. Assurin jäännös kääntyy Herran puoleen ja egyptiläisten jäännös kääntyy Herran puoleen ja palvelee Israelin Jumalaa ja Israelin Messiasta. Ja on suloinen sopu Lähi-idässä. Egypti, Assur ja Israel ovat siunauksena keskellä maata. Se on jo Messiaan rauhanvaltakunnan aika. Sakarian kirjassa on myöskin maininta, joka viittaa Messiaan rauhanvaltakunnan aikaan. Sakaria 14, jakeesta 16, jakeeseen 19. Mutta kaikki niiden pakanakansain tähteet, jotka ovat hyökänneet Jerusalemia vastaan, käyvät vuosi vuodelta sinne ylös kumartain rukoilemaan kuningasta Herraa Sebaottia ja viettämään lehtimajan juhlaa. Ja mitkä maan sukukunnista eivät käy ylös Jerusalemiin kumartain rukoilemaan kuningasta Herraa Sebaottia, niille ei tule sadetta. Ja jos egyptiläisten sukukunta ei käy eikä tule sinne ylös, ei tule sitä heillekään. Vaan heitä on kohtaava se vitsaus, millä Herra rankaisee niitä pakana kansoja, jotka eivät tule sinne ylös viettämään lehtimajan juhlaa. Tämä on oleva egyptiläisten synnin palkka ja kaikkien niiden pakana kansojen synnin palkka, jotka eivät käy sinne ylös viettämään lehtimajan juhlaa. Messiaan rauhanvaltakunnassa kaikkien kansojen on lähetettävä edustajansa Jerusalemiin kumartamaan Herraa Sebaottia ja viettämään lehtimajan juhlaa. Jos eivät tee, ei tule siunauksen sateita. Ja erityisesti tässä mainitaan egyptiläiset vielä erikseen. Herralla on oikein erityisvartiointi egyptiläiselle vielä Messiaan rauhan valtakunnassakin, että pysyvät kurissa ja nuhteissa siellä palvelemassa Herraa. Sitten palaamme ilmestyskirjan 12. luvun tekstiin, jonka alussa luimme.
Sillä on runsaasti merkitystä. Emme voi tätä laaja-alaista merkitystä tässä yhteydessä ollenkaan kunnolla käsitellä, mainitsen vain lyhyesti. Se kertoo muun muassa Luciferin kointähden aamuruskon pojan, eli saatanan alkulankeemuksesta, jolloin kolmas osa Jumalan enkelikuntaa alkoi seuraamaan saatanaa. Se kertoo siitä, kuinka lohikäärme Herodeksen muodossa vainosi Jessua, eli Jeesus lasta, halusi surmata hänet niin, että Joosef, Maria eli Mirjam ja Jessua joutuivat pakenemaan Egyptiin vähäksi aikaa. Ja kun he palasivat ja Messias suoritti sitten palvelutehtävänsä siellä Israelissa, kuoli ristillä meidän syntiemme tähden, nousi ylös, hänet vietiin, nostettiin öljyvuorelta pilvessä sinne Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Ja hän on tuleva rautaisella valtikalla hallitsemaan rauhan valtakunnassa kaikkia pakanakansoja, niin kuin ilmestyskirja 12 mainitsee. Mikä on sitten tämä auringolla vaatetettu vaimo kuujalkojen alla seppeleenä 12 tähtä? Joosefin uni sen selittää. Ensimmäisen Mooseksen kirjan luku 37, jakeet 9 ja 10. Jaakobin poika Joosef näki unen, jossa aurinko, kuu ja 12 tähteä tai 11 tähteä kumarsivat 12 tähteä Joosefia. Kun Jaakob kuuli sen unen, niin hän sanoi pojalle Joosefille, että mikä uni se on, että pitäisikö minun ja äitisi ja veljesi tulla sinua kumartamaan. Eli tämä ilmestyskirjan auringolla vaatetettu vaimo, jolla on seppeleenä 12 tähteä, on Israel-vaimo synnytystuskissa lopun ajassa. Ja myöskin seurakunta on synnytystuskissa silloin tasatahdissa Israelin kanssa. Kuka on sitten tuo suuri lohikäärme, joka vainoo? Se on tietysti sielun vihollinen, tämän maailman Jumala, ilmavallan hallitsija, joka siellä henkivalloissa taustalla vainoo. Ja miksi se vainoo? Se tietää, että sillä on vähän aikaa jäljellä. Ja se heitetään pian maan päälle. Se saa hetken täällä riehuta ja raivota, ja sitten se pannaan tuhatvuotiseen putkaan, ja sen jälkeen sitten lopulliseen tulikivijärveen. Ja kun se ei mahda mitään Jumalalle, se on kerran kapinoinut Jumalaa vastaan, ja heitetty alas taivaasta, hävinnyt sen taistelun, niin se ei enää yritäkään Jumalaa vastaan, vaan se tekee maan päällä, minkä se katsoo mahdolliseksi. Ja sielun vihollinen tietää, että Messias nousi öljyvuorelta ja palaa sinne Jerusalemiin perustamaan valtakuntaansa. Ja sen tähden se on mobilisoinut ympärille vihamielisen islamilaisten valtioiden ringin, joita se yllyttää ja kiihottaa Israelia vastaan, tuhoamaan, pyyhkimään Israelin pois maailman kartalta, ottamaan Jerusalemin haltuunsa, ettei olisi Israelia, Jumalan Israelia, omaisuuskansaa, ei olisi juutalaista Jerusalemia, johon Messias voisi palata, ja eikä saatanan tarvitsisi mennä putkaan ja tulikivijärveen. Siksi on koko tämä riehunta siellä, ja jollei tätä ymmärrä, niin ei ymmärrä mitään, mitä siellä Lähi-idässä tapahtuu. Ja sielun vihollisella on maan päällä omat edustajansa, joiden kautta se toimii. Ilmavalloissa olevat taistelut, ne heijastuvat aina maan päälle. Ja suuri lohikäärme saatana siellä ilmavalloissa, sillä on edustajansa maan päällä. Ja Hesekiel sanoi, kuka se on. Egyptin faarao on se suuri lohikäärme. Eli perkele lähettää tämän suuren lohikäärmeen Egyptin sota joukkoineen yhdessä muiden islamilaisten valtioiden kanssa auringolla vaatetetun Israel-vaimon kimppuun, ja se joutuu synnytystuskiin. Vastaava rinnakkainen teksti löytyy Jesaja 26 jakeesta 15 eteenpäin Israel valtavissa synnytystuskissa. Ja sen seurauksena poikalapsi temmataan. Ei se ole pelkästään Jessua, joka hallitsee rautaisella valtikalla, vaan
Kun luemme täältä ilmestyskirjan toisesta luvusta sanomaa Tyatiran seurakunnalle, ilmestyskirja 2.24 ja siitä luvun loppu. Mutta teille muille Tyatirassa oleville, kaikille, joilla ei ole tätä oppia, teille, jotka ette ole tulleet tuntemaan, niin kuin ne sanovat, saatanan syvyyksiä, minä sanon, en minä pane teidän päällenne muuta kuormaa. Pitäkää vain, mitä teillä on siihen asti, kuin minä tulen. Ja joka voittaa ja loppuun asti ottaa minun teoistani vaarin, sille minä annan vallan hallita pakanoita. Ja hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla, niin kuin saviastiat heidät särjetään, niin kuin minäkin sen vallan isältäni sain. Ja minä annan hänelle koin tähden, jolla on korva se kuulkoon, mitä henkiseurakunnille sanoi. Tyatiran uskoville voittajille luvattiin, että he saavat hallita Messiaan valtakunnassa yhdessä Messiaan kanssa rautaisella valtikalla pakana kansoja. Ei ole Jeesua ainoa, joka hallitsee rautaisella valtikalla, vaan voittajat hallitsevat hänen kanssaan rautaisella valtikalla. Ja silloin, kun tämä suuri lohikäärme käy Israelin kimppuun lopun ajassa, ja kun on Israelin valtaisat synnytystuskat, kun Egyptin lohikäärme myöskin liittolaisineen käy Israelin kimppuun, silloin myöskin seurakunta temmataan Herran valtaistuimen luu. Se on merkkinä siitä. Pois lohikäärmeen tieltä. Lopuksi vielä eräs profeetia tähän loppuun. Profeetiat on aina vajavaisia ja ne eivät ole Jumalan erehtymätöntä sanaa, mutta tämä on mielenkiintoinen profeetia, joka on osittain kirjaimilleen jo toteutunut ja on täysin mahdollista, että loppu toteutuu myöskin. Tämä on Walter Williamin profeetia vuodelta 1924. Vuonna 1950 tapahtui, että Kalajokilaakso-nimisen sanomalehden toimittaja löysi tämän vanhan ennustuksen vanhoja Kaleva-lehden numeroita tutkiessaan ja totesi Williamin ennustuksen pitäneen paikkansa tähän asti ja julkaisi sitten ennustuksen omassa lehdessään. Profetian sisältö. Lehtiartikkelissa toimittaja kertoi, että tämä körttiukko ennusti merkillisiä asioita. Että 15 vuoden kuluttua Suomi joutuisi venäläisten hyökkäyksen kohteeksi, siis vuonna 1939. Ja tätä sotaa nimitettäisiin historiassa talvisodaksi ja se kestäisi noin 100 päivää. Hän kertoi talvisodan jälkeisestä välirauhasta ja uudesta pitemmästä sodasta, joka alkaisi kesäkuussa 1941 ja myöskin Lapin hävityksestä. Sotien jälkeen 1945 alkaa kukoistava jälleenrakennuskausi, joka kestää kymmeniä vuosia. Venäjä elää silloin mahtinsa toista kauttaan, eikä sitä kukaan pysty voittamaan. Sitten kuitenkin tapahtuu räjähdys Venäjän sisällä ja kommunismi luhistuu. Sitten puhkeaa uusi sota saman sukupolven eläessä, joka oli kokenut edelliset sodat. Ja sota alkaa Israelista ja Egyptistä, ja se vetää syövereihinsä koko maapallon. Se on tuhoisampi kuin mitkään edelliset sodat. Tuossa sodassa käytetään hirmuista uutta tuhoasetta, joka aiheuttaa kärsimyksiä kaikille kansoille. Kukaan ei selviä voittajana tuossa sodassa. Se sota on kauhea, mutta lyhyt. Ja se sota on lopuillaan, kun vieraan valtion joukot nousevat maihin Porin kaupungin seutuvilta ja Suomi miehitetään. Tässä sodassa Britteen saaret lähes vajoavat mereen. Toisessa suurvallassa Yhdysvalloissa tapahtuu myöskin yllättäviä asioita. Näin profeetoi Walter Williams. Ystävät, me elämme jännittävässä ja mielenkiintoisessa ajassa, osin inhimillisesti pelottavassakin ajassa. Mutta meidän on hyvä muistaa, että nämä kaikki ovat samalla Herramme tulemuksen askelten ääniä
viimeinen lopun ajan valtaisa herätys ja uskovien ylösotto myöskin lähestyy. Ja Herra on voimallinen pitämään omistansa huolen lopun ajan myrskyjenkin keskellä. Heikoinkin uskova, joka turvaa vilpittömästi Herraan, selviää voittajana näiden vaikeiden aikojen läpi Herran avulla. Ja vahvinkaan, joka luulee vahva olevansa, ei selviä ilman Herran apua näiden myrskyjen läpi. Mutta kun häneen turvaamme olemme voittajien joukossa, Messias tulee pian, nostetaan päämme, rohkaistaan mielemme, vapautuksemme hetki lähestyy. Amen. Amen.